Okei. Ihan lyhyesti ajattelin tällaisen pienen videon tehdä. Olen tässä viime aikoina taas lueskellut hieman uutisia ja päivittänyt hieman tietoja liittyen tähän vanhaan asiaan, armenialaisten kansanmurhan tunnustamiseen ja kieltämiseen tuolla kansainvälisessä politiikassa. Mä oon itse osana niin kuin noita omia kansainvälisen politiikan opintoja tätä asiaa tutkinut aika paljon ja tosiaan tein graduun tästä aiheesta. Mutta ihan lyhyesti ajattelin tehdä sellaista pientä katsausta siihen, että minkälaista on ollut kansanmurhan, tai nimenomaan tämän armenialaisten kansanmurhan kieltäminen Suomessa. Ja tämähän on tietysti niin kuin tausta tähän juttuunhan se on historiaa, eli puhutaan 102 vuotta vanhasta tapahtumasta. 2 vuotta sitten oli 100-vuotispäivä tällä tapahtumasarjalla, eli ensimmäisen maailmansodan aikaisia tapahtumia tuolta Turkin Anatoliasta. Eli puhutaan noin 1 miljoonan armenialaisen katoamisesta osana niin kuin sitä ensimmäistä maailmansotaa ja sitten myös sitä niin kuin Turkissa tapahtui silloin vallankumous. Ottomanin valtakunta oli sen jälkeen sitten historiaa ja tämä moderni sekulaari Turkki sitten perustettiin silloin. Tämmöinen nuorturkkilainen liike oli silloin se, joka pääsi silloin valtaan ja niin kuin oli tämmöinen aatteeltaan tämmöinen nationalistinen liike. Ja siis tähän päivään asti niin Turkkihan on kieltänyt ton niin kuin sillä tavalla ton tapahtumasarjan, että sitä ei Turkki pidä kansanmurhana. Turkki ei myönnä toteuttaneensa minkäänlaista semmoista joukkotuhokampanjaa, että armenialaisia olisi koetettu hävittää maailman kartalta. Ne viralliset tarinat, mitkä sitten niin kuin Turkissa on esillä on juuri näitä, että niin kuin ne on ollut tämmöisiä sisällissodan aikaisia taisteluita, joissa on ollut kuolouhreja sekä Turkin että armenialaisten puolella. Ja sitten tietysti tämä niin kuin virallinen käsite niin kuin ainakin englanninkielisessä kirjallisuudessa on se Armenian Massacres, eli sitä pidetään niin kuin tämmöisinä joukkomurhakampanjoina, mutta missään nimessä ei niin kuin kansanmurhana sillä tavalla kuin mitä vaikka juutalaisten holokaust sitten oli noin 30 vuotta myöhemmin. Mutta tämä Suomen tilanne, niin suomalaisista poliitikoista ehkä niin kuin ainoat semmoiset korkean tason poliitikot, jotka on joutunut niin kuin vastaamaan kysymyksiin siitä, että aikooko Suomen valtio tunnustaa tämän armenialaisten kansanmurhan, niin on ollut sosiaalidemokraatteja, eli Tarja Halonen ja Erkki Tuomioja. Ne on 2 suomalaista poliitikkoa, jotka on niin kuin kaikista selväsanaisimmin niin kuin sanoneet selkeästi ei sille, kun niin kuin on esitetty kysymys, että tunnustaako Suomi armenialaisten kansanmurhan. 1900-luvun loppupuolellahan toi niin kuin ikään kuin alkoi valtavirtaistumaan toi, että valtiot päättivät sitten niin kuin vuoron perään sitten tunnustaa tätä. Euroopan unioni on tunnustanut armenialaisten kansanmurhan. Ranska ja Saksa on semmoisia valtioita, jotka on oikein niin kuin perinteisesti niitä ensimmäisiä melkein, jotka on niin kuin tähän suuntaan. Tai itse asiassa Saksa on sitä keskustelua käynyt ihan vasta viime aikoina. Tuossa oli viime vuonna Turkin ja Saksan välinen semmoinen pieni selkkaus, joka liittyy tuohon aiheeseen. Mutta Ranska on sellainen valtio, joka on 90-luvulla oikein näkyvästi. Ranskassa on siellä on merkittävä armenialaisvähemmistö. Ranska tunnusti armenialaisten kansanmurhan. Mutta Tarja Halonen silloin Armenian vierailulla oli Jerevanissa, häneltä kysyttiin suoraan, että tunnustaako Suomi armenialaisten kansanmurhan. Halosen vastaus silloin oli jotain siihen suuntaan, että jokainen niin kuin kansa kirjoittaa omaa historiaansa ja niin kuin jokaisen sukupolven täytyy ikään kuin itse niin kuin
luoda se oma diskurssinsa. Se oli niin kuin Halosen vastaus ja tietysti sitten niin kuin kieltäytyi siitä sitten ikään kuin viemästä sitä asiaa sen kummemmin eteenpäin. Erkki Tuomioja taas sitten vastasi ihan suoraan kirjalliseen kysymykseen, jonka oli tehnyt perussuomalaisten Kimmo Kivelä vuonna 2012 tapahtui tämä. Eli Erkki Tuomioja vastasi ihan kirjalliseen kysymykseen ollessaan silloin ulkoministerinä. Ja sen niin kuin sanoma oli se, että niin kuin, historiallisten tapahtumien todistaminen tai historiallisten tapahtumien tunnustaminen ei ole niin kuin valtioiden hallitusten tehtävä. Oli niin kuin se vastaus. Kun mä itse aloin tätä asiaa silloin, olinko toisena vai kolmantena opiskeluvuonna, kun mä niin kuin aloin aiheesta etsin tietoa, niin nämä yliopistokirjastojen tietokannathan ei tunnistanut koko käsitettä. Armenialaisten kansanmurhan nimikkeellä ei muistaakseni 2013 löytynyt oikeastaan yhtään mitään. Omasta yliopistokirjastosta, tuolta Lapin yliopistosta, niin sieltä löytyi pari turkkilaista kirjaa. Ja nimenomaan se asiasana, mitä silloin yliopistotietokannat käytti, niin oli nimenomaan tämä Armenian Massacres, joka muuten on tämä on tuolta Tampereen yliopiston kirjastosta tämmöinen Günther Lievin kirja. Ja tuossa on toi virallinen, Turkin virallinen niin kuin englanninkielinen Armenian Massacres on se niin kuin virallinen asiasana sen sijasta, että käytettäisiin sitä kansanmurhatermiä. Näitä kirjoja löytyi tosiaan, ja tuolta oli sellainen kuin Ömer Engim Lyyttem oli se kirjoittaja sillä kirjalla, jonka mä löysin sieltä oman yliopiston kirjastosta. Ja se oli sellainen artikkelikokoelma, jossa oli niin kuin erilaisia turkkilaisia ja amerikkalaisia näkökulmia siihen, että vähän niin kuin vastauksena niihin syytteisiin siitä, että Turkki olisi tehnyt kansanmurhan. Mä löysin Tampereen yliopiston kirjastosta tällaisen mielenkiintoisen kirjan, eli The Genocide of Truth. Eli nyt sitten niin kuin totuutta vastaan on tehty kansanmurha. Tän on kirjoittanut Sykry Server Aja. Ja täällä on Comic Sansilla kaikki otsikot. Ja tässä on niin kuin pitkästi tarinaa siitä, miten armenialaiset itse oli osallisia siihen omaan kansanmurhansa. Tässä puhutaan tosi paljon niin kuin fake history. Ja tosiaan niin kuin, tässä on tää vähän tämmöinen skandaalinomainen kirja, mutta tää löytyy ihan tuolta historia hyllystä. Näitä tämmöisiä kirjoja tosiaan löytyi Suomesta, ja silloin suurin piirtein silloin, kun toi armenialaisten kansanmurhan 100-vuotispäivä lähestyi, niin alkoi Suomessa olla sitten enemmän näitä. Tänä päivänä siis kirjastoista ja yliopistokirjastosta löytyy siis näitä armenialaisten kansanmurhaa käsittävää kirjallisuutta. Suomessa sitä keskustelua on ylipäänsä käyty aika vähän. Että jos sitä on käyty, niin sitä on käyty lähinnä ortodoksien piirissä, koska armenialainen tämä perinteinen kirkko on ortodoksinen kirkko. Ja se, että niin kuin hieman ajatus katkesi tuossa, mutta tosiaan toi Yle esimerkiksi niin esitti silloin, se oli vielä kovin lähellä 100-vuotispäivää, se oli 2011 muistaakseni se vuosi. Nyt voi vuosiluku mennä pieleen, mutta oli Yle Ulkolinjalla sellainen tätä kansanmurhaa käsittelevä dokumentti, joka oli sellainen niin kuin molempia niin kuin osapuolia ikään kuin painottava. Ja se dokumentti päättyi sellaiseen niin kuin turkkilaisten, siinä oli Ranskassa tai Euroopassa asuvia turkkilaisia, jotka sitten niin kuin sanoi sen viimeisen sanan. Ylellä sitten, ja mä oon huomannut suomalaisessa lehdistössä muutenkin, mä löysin sellaisen kirja-arvion eräästä valokuvateoksesta, joka oli Jaakko Heikkilän teos, valokuvakokoelma.
löysin siitä arvostelun Helsingin Sanomista tuolta 2010-luvun alkupuolelta, niin siinäkään niin kuin, siinä kirja-arvostelussa silloin niin Hesari puhui vaan niin kuin armenialaisten katoamisesta. Joten mä oon ajatellut sillä tavalla, että jos mä niin kun Suomi nyt tietysti tänä päivänäkään ei virallisesti ole tätä kansanmurhaa tunnustanut, ja tietysti avoin kysymys on se, että mitä semmoinen tunnustaminen olisi, mitä se näyttäisi. Mä oon ajatellut, että jos mä jatkossa tutkin tätä samaa aihetta vielä noin niin kuin yliopistotasolla, niin mä oon ajatellut, että mä sanon vaan yksinkertaisesti, että mä tutkin näiden armenialaisten katoamista. Että se tuntuu olevan niin kuin se, kuitenkin se niin kuin Suomen virallinen linja tuntuu olevan se, että niin kuin tämä kysymys on avoin. Ihan siitä riippumatta, että tietysti niin kuin historioitsijoiden tämmöinen suuri enemmistö lännessä, niin tietysti niin kuin on sillä kannalla, että tämä tapahtumasarja oli kansanmurhan kriteerit täyttävä. Outoa olisi esimerkiksi, jos niin kuin suomalaiselta poliitikolta, joltain tämmöiseltä presidentiltä tai ulkoministeriltä kysyttäisiin valtiovierailulla, että onko sinun mielestä holokaust tapahtunut. Se on niin kuin hassua sitten kuitenkin, että suomalainen joutuu ikään kuin vastaan armenialaisten kansanmurhaan liittyen niin näihin kysymyksiin vähän niin kuin kierrelle ja kaarelle ympäripyöreästi. Suomessa ei ole ikään kuin annettu poliittisille päättäjille mandaattia, ja musta tuntuu, että ei oikeastaan niin kuin ihan viime vuosiin mennessä on vasta ikään kuin medialle niin kuin avautunut se mahdollisuus, että voi niin kuin ihan avoimesti puhua siitä armenialaisten kansanmurhasta, tai niin kuin Turkki sanoo armenialaiskysymyksestä, niin ihan suoraan kansanmurhana. Mutta tässä näin pääpiirteissään tämä katsaus.